Japanin tän reissu viimeinen vlogi, eli numero kahdeksan, ja viimeinen kokonainen vuorokausi Tokiossa oli alkamassa, joten aamupala ehdottomasti Earliltä, ja yhdessä aikaisemmassa vlogissa taisinkin sanoa, että avaan tämän teille paremmin. Listan numero kakkos leivän nimi oli Jango, ja siinä oli kanaa, avokaadoa, salattia, tomaattia, punasipulia, pekonia, juustoa ja talon oma mausteinen ja makea Jango-soossi siis täydellinen baagelin tapaisen leivän kokonaisuus ilman reikää, millä oli aivan paras tartata päivä mehun ja kahvin kanssa puistossa, missä usein näkyy myös pieniä koiria kylpemässä auringossa. Tässä välissä mä kuvasin teille tämän oman lempari ruokakaupan, mistä löytyy oma jaksonsa mun profiilista ja tietysti japanisoittolistasta. Vissyt huiviin ja metroon. Tänä oli tarkoitus ottaa iisisti, mutta mua pistikin shoppailukärpäinen, joten samalla kiertelemään kauppoja, missä tulikin tehtyä löytöjä. Löytöjen välissä kuitenkin täytyy testata kuuluisa donitsi kahvila missä donitsin pystyy nappaamaan pehmiksen kanssa ja siihen vielä matchat kahveineen päälle. Erittäin hyvä. Kannattaa siis käydä. Sitten visitit brändimyymälöissä ja parissa second hand liikkeessä, kunnes nälkä alkoi yllättää kappas vaan. Mentiin varsinkin paikallisten suosiossa olevaan dumplings-ravintolaan ja syötävät oli ihan hyviä. Mä tosin harvoin sytyn kyllä dumplingsseille äärettömän paljon. Sieltä suoraan mentiinkin mun varaamaan minipossu kahvilaan ja olin tehnyt varauksen huomiselle. Kuitenkin näin oli paras, koska katsoin noita possuja, ei tullut semmoinen energia tai fiilis, että olisi ollut hyvä idea. Lähdettiin siis veksi ja peruttiin huomisen varaus. Sitten kadulla nähtiinkin saukko ihmisen olalla anomassa namea ja tuli semmoinen fiilis, että ihan sama missä päin maailmaa, missä eläimet on vierassa ympäristössä. En aio tukea toimintaa, ellei se ole jotain eheyttävää tai esim. pelastetut eläimet tai vankiveteraanit sitten takaisin soppailemaan landepaukun sydän särkyneenä ja kun mieli virkos, virkos myös nälkä ja mentiin suosittuun susiravintolaan, missä pöytä todellakin tuli täyteen herkkuja. Kumma kyllä, vaikka tätä paikkaa pidetään keskivertoon tai paikalliseen standardia parempana, oli todella hyvää, mutta tykkäsin enemmän kurasusista, mitä verrataan susimäkkäriksi täällä päin. Jos kiinnostuit tuosta susijunankin omaavasta raflasta eli kurasta, tsekkaa Japani vlogi numero 6 vielä viimeiset soppailut matkalla hotellille, jos pika freesaus ja sitten istumaan loppuilta sikarikellariin, mikä olikin niin täydellinen paikka viettää aikaa suojassa kaupungin vilskeeltä ja rauhottuu. plus miettii mennyttä viikkoa ja sen tuomia seikkailuja. Täällä fiilis oli mystinen, tumma ja saati oma loossi, missä oli mukava sohva ja tuolit, plus makea lasipöytä. Pientä kelloa soittamalla tarjoilija tuli paikalle ja muuten saatiinkin oma täydellinen rauha maistella juomia ja sauhutella sikareita. Täältä löytyi myös niin iso ihana kivitiski, miss istua ja katsoa, miten rinkit valmistuu ja keskustella eri sikareista ja juomista hostin kanssa. Tulikin reilusti maisteltua erilaisia juomia näiden pullojen kirjosta ja innostuin savuttelee vielä toisen mausteisemman sikarin Nigaraguan seudulta, minkä jälkeen olikin aika lähteä yöpakkaille hotellille. Jokainen päivä täällä reissulla on ollut todella mukava ja niin erilainen. Seuraava päivä sarasti ja tänään pitäisi lähteä kotiin. En saanut täpinöissäni kunnolla unta ja pakkailti aika myöhään, joten lähdetään heräämään ulos ja viimeiset hyvät frittikannat Family Martista ja puistoon nauttii auringossa, missä kasvu myös kasvuallisesti näitä jusuhedelmiä. Käytiin lähettämässä vielä postikortit Suomeen postitoimistossa ja fiilistelemässä vielä pesevää ja täällä myös kuivaavaa veskiä, mitä on tullut kyllä kova ikävä. Nyt Suomessa tätä spiikkiäkin tehdessä ja vessassa käydessä on olo, kävi sankolla verraten noihin sitten vielä metroilla uuteen paikkaan ja tuhlaamaan samalla kaikki suikamassit, mistä maksutavasta ja metroista löytyy muuten vinkki tuolta mun profiilin japanisoittolistalta. Otettiin kahvit kivassa kahvilassa, missä oli tällainen siisti sisäpiha, missä makailtiin hetki aurinkotuoleilla ja katseltiin paikallista arkkitehtuuria ja viimeisimpänä fiilestilöinä katuvilinää, joka oli täällä aika rauhallista, kunnes paineltiin pääkatujen varteen, missä huomasimme, että ruska alkoi ottaa vallan puista pikkuhiljaa paineltiin hotellin viereen ja aikaisempia vlogeja, jos oot kattonut, niin saatat tunnistaa että ravintolan ja nyt voin paljastaa, että täältä sain mun tän reissun parhaimman raamen annoksen. Ai että. Raflo oli hyvin mystinen ulkoa ja tän selkeämmäksi se ei kyllä sisältäkään voisi mennä. Palkkaa paikka, välisermejä voi ottaa pois, jos oot seurassa ja listalta kerro tarjoilijalle mitä haluat ja kohta se sittenkin tulee jo pöytään. Täällä oli niin paljon yksityiskohtia, että odotus meni käden käänteessä ja hauskoja muistutuksia tai ohjeita kattellen. Ikuinen oman elämänsä tutkimusmatkailija saa täältä tosi paljon seratoniinia tutkiessa. Kokista juomaksi ja sitten rumpujen pärinää. Meidän Tokion matkan paras raamen annos saapui pöytään. Tää oli todella hyvä. Hiljalleen joulukoristelu ihaluja jälkeen hakemaan laukut hotellin säilytyksestä ja kentälle, mistä saatiin priority-passilla ylleriksi vielä ilmaiset ruuat. Todella nais, kun kerkesi jo tulla nälkä, eikä Naritan kentällä ollut enää tohon aikaan kamalasti mahdollisuuksia syödä. Sitten lennon jälkeen kylmässä Suomessa takaisin ja tässä väririkkaassa taksissa voin todeta, että tämä oli viimeinen vlogi tältä reissulta. Ja haluan lämpimästi tervetulluttaa teidät muutenkin vlogien äärelle Japanin digimatkan maksimoimiseksi, mitkä videot löydät mun profiilista ja Japanin soittolistasta. Iso ja lämmin saunamiehen suositus Tokiolle matkakohteena. Et varmasti tuu pettymään.